Tervetuloa kaupunginvaltuuston kokoukseen. Kaikki läsnä olevat valtuutetut, nuorisovaltuuston edustaja, runsaslukuinen joukko viranhaltijoita ja yleisö. Kiitoksia. Lehdistöä en vielä ainakaan näe, mutta saattaa saapua. Kokous on avattu. Pykälä 1. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Toimitetaan nimenhuuto ja todetaan kokouksen laillisuus. Alakaarre. Paikalla. Dahlberg. Paikalla. Heinämäki. Paikalla. Hänninen. Paikalla. Ilonen. Paikalla. Kaleva. Kalliomäki. Kangas. Paikalla. Kontaniemi. Paikalla. On. Poro. Paikalla. Koskela. Paikalla. Kotalampi Katja. Paikalla. Kotalampi Pauli. Läsnä. Lehtinen ilmoittanut esteestä. Koro Juha. Paikalla. Mäki. Mäkinen. Olen. Nyman. Paikalla. Palmroth. Paikalla. Rajamäki. Paikalla. Saarinen. Paikalla. Savinen. Solja. Läsnä. Tarvainen. Tikkanen. Paikalla. Vehmas. Paikalla. Nuorisovaltuuston edustaja Kellomäki. Paikalla. Nimenhuudossa läsnä oli 26 varsinaista valtuutettua ja 1 varavaltuutettu ja nuorisovaltuuton edustaja. Kaupunginvaltuusto päättää toteuttaa tämän kokouksen sähköisesti Teamsin välityksellä siten, että sähköisen kokouksen läsnä olevat todetut ovat keskenään yhdenvertaisesti näkö- ja ääniyhteydessä. Eli että päätetään kokouslaissa päätösvaltaiksi. Sivuhuomiona kyllä ensi kaudelle sellaisen ehdotuksen, että ne, jotka on Teamsissa, niin se on se kuulolla eikä paikalla. Se minun mielestä olisi loogisempaa, että ne, jotka on Teamsissa, on kuulolla eikä paikalla. Mutta siirrytään kohtaan pöytäkirjan tarkastajien valinta 2. Päätösehdotus kuuluu. Tämän kokouksen pöytäkirja tarkastetaan 13.11.24 kello 15 kaupunginvirastossa. Tarkastuspöytäkirja pidetään yleisesti nähtävillä 4.11.24 kaupungin kirjauksessa ja kaupungin www-sivuilla. Valtuusto valitsee 2 pöytäkirjan tarkastajaa. Sovitussa aktiivisuuden mukaan tarkastusvuorossa valtuutetut Ari Rajamäki ja Johanna Saarinen. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu päättyy. Päätetään päätösesityksen mukaisesti. Siirrytään kohtaan 3. Vuoden 2025 tuloveroprosentti. Päätösehdotus kuuluu. Kaupunginvaltuusto päättää, että Virtain kaupungin vuoden 2025 tuloveroprosentti on 8,6%. Rouva kaupunginjohtajalla on puheenvuoro. Arvoisat valtuutetut ja muut kuulijat, puheenvuoroni liittyy 2 seuraavaan pykälään, jossa valtuusto on päättämässä ensi vuoden veroprosenteista. Ehdotukset tuloveroprosentista ja kiinteistöveroprosenteista on tehty tämän vuoden tasolla, eikä kaupunginhallitus ole esittänyt niihin muutoksia. Tämän vuoden veroprosenteilla on laadittu myös talousarvioehdotus vuodelle 2025. Ensi vuoden osalta talousarvioehdotus on alijäämäinen.
Tässä vaiheessa ei kuitenkaan ole esitetty korotuksia veroihin seuraavista syistä. Tilinpäätöksessä 23 taseen ylijäämää on noin 23 miljoonaa euroa. Kaupunki on tehnyt viimeisen 10 vuoden aikana ylijäämäiset tilinpäätökset vuosia 2018 ja 2019 lukuun ottamatta. Taseen ylijäämä on siis kasvanut viimeisen 10 vuoden aikana yli 11 miljoonaa. Tämän lisäksi valtuustolle esitetyssä talousarviossa on asetettu osastoille 500 000 euron suuruinen sopeuttamistavoite vuoteen 2027 mennessä. Lisäksi tulevien vuosien valtionosuudet sisältävät määräaikaisia vähennyksiä. Näillä perusteilla veroprosentteihin ei ole tässä vaiheessa esitetty muutosta. Kuntatalouden tulevat vuodet tulevat olemaan haasteellisia ja vaikeasti ennakoitavissa, muun muassa vuoden 2025 alusta alkavan työllisyysalueuudistuksen myötä. Valtionosuusuudistus on valmisteilla, mutta sen aloitus siirtynee vuodella eteenpäin vuodelle 2027. Näillä voi olla isoja vaikutuksia tulevaisuuteen ja epävarmuustekijöitä on paljon. Tulevaisuudessa lainakaton pitäminen kestävällä tasolla edellyttää joko investointitason alentamista tai tulorahoituksen parantamista käyttötalouteen kohdistuvilla sopeutumistoimilla ja verorahoituksen nostamisella käytettävissä olevin keinoin. Tulorahoituksen kohentamiseen on ensimmäiseksi ryhdytty tasapainottamistavoitteen vahvistamisella. Puheenjohtaja, tässä lyhyt alustusasia. Keskustelu asiasta alkaa. Pyydettyjä puheenvuoroja ei runsaasti näy, niin keskustelu päättyy. Päätetään päätösehdotuksen mukaisesti. Siirrytään kohtaan 4, vuoden 2025 kiinteistöveroprosentit. Päätösehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto päättää, että Virtain kaupungin vuoden 2025 kiinteistöveroprosentiksi vahvistetaan yleinen rakennusten kiinteistövero 0,93, yleinen maapohjan kiinteistövero 1,3, vakituinen asuinrakennus 0,45%, muu asuinrakennus 1%, yleishyödyllisten yhteisöjen kiinteistöveroprosentti on 0, voimalaitosten kiinteistöveroprosentti on 3,1. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu päättyy. Päätetään päätösehdotuksen mukaisesti. Siirrytään kohtaan 5. Perinnekylän hallinnan siirtäminen liikelaitos Marttiselta hyvinvointitoimelle sekä rakennusten hallinnan siirtäminen tilapalvelulle. Päätösehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto päättää, että Perinnekylän rakennukset siirretään teknisen toiminnan alaisuuteen ja toiminnan koordinointi hyvinvointitoiminnan alaisuuteen 1.1.2025 alkaen. Rakennusten siirto tehdään tilinpäätöksen 30.12.24 mukaisen tasearvoin ja liikelaitos Marttisen peruspääomasta erotetaan vastaava määrä kaupungin peruspääomaan ja osakkeiden osuuksien vähennykseksi. Keskustelu asiasta alkaa. Kirjo. Kiitos puheenjohtaja. Joskus olen kuullut sanonnan, että kuntapäättäminen on niin kuin valtamerilaivan siirtämistä. Ja tässä kohtaa se pitää paikkaansa, mutta mä olen todella tyytyväinen, että vihdoin tämä on tapahtunut. Ja Perinnekylä, jos me nyt näin päätämme tietenkin, että se on ehdollinen, mutta uskon, että näin käy, niin siis, että Perinnekylä vihdoin siirtyy sitten sieltä liikelaitos Marttiselta pois. Se helpottaa Marttisen työtä ja nyt se avaa meille mahdollisuudet. Sehän on loistava paikka ja sillä on mahdollisuuksia vaikka mihinkä ja nyt vaan sitten matkailua kehittämään. Ja siitä olen myös iloinen, että se on nyt hyvinvointilautakunnan alla ja meillä on siellä kulttuurisihteeri, joka kulttuurin tuottaja Päivi Ylymys, joka varmasti osaa sitten antaa sinne ammattitaitoisen osaamisensa, niin tämä on ihan loistojuttu. Ja nyt kun se siirtyy, niin tosiaan ei unohdeta sitä, että käytetään maksimaalisesti sen potentiaali. Kiitos. Keskustelu päättyy. Päätetään päätösehdotuksen mukaisesti. Siirrytään kohtaan 6, vuoden 2025 talousarvio ja taloussuunnitelma vuosille 2026-2027. Annetaan ensin kaupunginjohtajalle puheenvuoro ja sen jälkeen ryhmäpuheenvuorot suuruusjärjestyksessä. Päätösehdotuksesta aivan oikein. Kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä tiippeen mukaisen
talousarvioehdotuksen vuodelle 2025 sekä ehdotuksen vuosien 2026-2027 taloussuunnitelmaksi. Vahvistaa tulosalueen rakenteen talousarvion mukaiseksi hyväksyä Perinnekylän rakennusten siirron Liikelaitos Marttiselta teknisen palvelun lautakunnan toiminnan hyvinvointilautakunnan alaisuuteen. Talousarviokirjaa voidaan tehdä teknisiä tarkastuksia, joilla ei ole olennaista vaikutusta kokonaisuuteen. Ja nyt kaupunginjohtajan puheenvuoro. Arvoisat valtuutetut, hyvät kuulijat. Kuntatalous on viime vuodet ollut haasteiden edessä ja haasteita on myös tulevina vuosina, niin myös meillä Virroilla. Yleinen maailmantilanne sekä kotimaan taloustilanne ovat monin tavoin painoneet kuntakentän näkymiä matalalle jo muutaman vuoden ajan. Pilkahduksia myönteisemmästä kehityksestä on annettu ja varovaisesti voimme odottaa talouskasvua olevan näköpiirissä tulevina vuosina. Kuntien tehtäväkenttä on muuttunut viime vuosina. Isoimpana uudistuksena tietysti hyvinvointialueuudistus, jolla oli merkittäviä vaikutuksia kuntatalouteen. Valtionosuudet ovat vähentyneet huomattavasti ja niiden rooli pienenee myös jatkossa. Muutoksia tapahtuu myös ensi vuoden alusta, kun työllisyyspalveluiden järjestämisvastuu siirtyy valtiolta kunnille. Virtan kaupunki on mukana Tampereen seudun työllisyysalueessa, jossa Tampereen kaupunki toimii isäntäkuntana. Kyseessä on merkittävä uudistus, jossa valtiolta siirtyy tehtäviä kuntien järjestettäväksi. Uudistuksen piti toteutua kuntien näkökulmasta kustannusneutraalisti, mutta sitä se ei tule olemaan. Valtion rahoitus ei riitä kattamaan palvelujen järjestämistä. Jatkossa työllisyyspalvelujen tuottamisessa onnistuminen vaikuttaa siis entistä enemmän kunnan talouteen. Virtan kaupungilla on ollut vahva talouspohja ja se tuo turvaa myös tulevien vuosien talouden suunnitteluun. Vuoden 2023 tilinpäätöksessä taseen ylijäämä on noin 23 miljoonaa euroa. Tulevat vuodet näyttävät kuitenkin haastavilta ja sopeuttamistoimet talouden tasapainottamiseksi on aloitettu. Talousarvio vuodelle 2025 on alijäämäinen noin 1,1 miljoonaa euroa. Talousarvioon ei sisälly merkittäviä kertaluonteisia kustannuksia. Määräaikaiset valtionosuuksien vähennykset alentavat valtionosuutta noin 260 000 eurolla. Tällä hetkellä työllisyysalueesta johtuvan muutoksen yhteisvaikutus Virtaan kaupungin kannalta on negatiivinen noin 123 000 euroa. Myös taloussuunnitelman vuodet ovat tämänhetkisen tiedon valossa alijäämäisiä. Suunnitelmavuosiin liittyy kuitenkin vielä useita epävarmuustekijöitä liittyen valtionosuuksien tasoon, verotulojen kertymiseen sekä hyvinvointialueelle vuokrattujen rakennusten yhtiöittämiseen. Valtuusto on raamia asettaessaan hyväksynyt 500 000 euron suuruisen tasapainottamistavoitteen seuraavalle 3 vuodelle. Osastot ovat talousarvion laadinnan yhteydessä tehneet toimenpide-ehdotuksia talouden sopeuttamiseksi. Tasapainottamistarpeen määrää ja toimenpiteiden toteutumista arvioidaan vuosittain ja muutoksia tehdään tarpeen mukaan. Taseen kertynyt ylijäämä mahdollistaa tasapainottamisen hallitun toteuttamisen, jolloin säästöjä voidaan hakea siten, että palvelujen tuottaminen voidaan turvata mahdollisimman hyvin. On kuitenkin selvää, että kunnan toimintaa on sopeutettava siten, että tulevaisuudessa talous saadaan tasapainoon. Meidän on yhdessä harkittava entistäkin tarkemmin, mitä palveluita tuotamme, millä tavalla ja minkälaisella palvelutasolla palveluita järjestämme, tai voidaanko jostain luopua. Vuoden 2025 palvelutuotanto pystytään säilyttämään pääosin ennallaan palvelujen tuottamista tehostamalla sekä lisäksi panostamaan edelleen elinvoimatoimenpiteisiin elinvoimapaketin sisältäen maksuttoman varhaiskasvatuksen sekä kotihoidon kuntalisän toteuttamisen. Olemme tehneet suunnitelmallista työtä paikkakuntamme veto- ja pitovoiman lisäämiseksi vuodesta 2020 ja sitä jatketaan myös ensi vuonna. Kyse ei ole nopeista toimenpiteistä, vaan toimenpiteiden vaikutukset näkyvät viiveellä. Elinvoimapaketin tämänhetkiset toimenpiteet sisältyvät talousarvioon myös ensi vuonna. Näillä pyrimme helpottamaan työvoiman saatavuutta sekä houkuttelemaan myös uusia kuntalaisia paikkakunnalle. Nettomuutto on ollut vuosina 2020, 2021 ja 2022 positiivinen. Toivottavasti se on sitä myös tänä ja seuraavina vuosina. Kasvatus- ja opetuspalvelut ovat kaupungin suurin toimiala tällä hetkellä. Lasten määrä vähenee lähivuosina merkittävästi koko Suomessa. Myös sillä tulee olemaan vaikutuksia palvelutuotantoon. Vuoden 2025 keskeisimpiä muutoksia on työllisyysalueuudistuksen lisäksi äsken päätetty Perinnekylän rakennusten siirtäminen teknisen toimen alaisuuteen ja Perinnekylän toiminnan siirtäminen hyvinvointitoimen alaisuuteen. Vuoden 2025 aikana on tarkoitus selvittää myös nuorisokeskius Marttisen rakennusten mahdollista siirtoa teknisen toimen alaisuuteen, jolla toteutuessaan
olisi sekä taloudellisia että toiminnallisia vaikutuksia. Hyvinvointialueelle vuokrattavien rakennusten yhtiöittämisen valmistelua jatketaan ja toteutus on tavoitteena ajoittaa vuodenvaihteeseen 2025-2026. Talousarviossa on varauduttu 5 miljoonan euron investointeihin. Talousarviovuoden merkittävimmät investoinnit ovat varaus Keitolinpuiston muutostöiden peruskorjauksen aloittamiseen sekä lämpölaitoksen investoinnit, joista suurimpana kaukolämmön kiertolinja Kalettomantie Virtaintie. Keitolinpuiston muutostöiden osalta neuvottelut hyvinvointialueen kanssa ovat vielä kesken. Talousarvioehdotuksen vuosikatteeksi muodostuu 2,4 miljoonaa euroa. Vuosikate osoittaa sen tulorahoituksen, joka juoksevien menojen jälkeen jää käytettäväksi investointeihin, sijoituksiin ja lainojen lyhennyksiin. Vuosikate on keskeinen kateluku arvioitaessa tulorahoituksen riittävyyttä. Perusoletus on, että tulorahoitus on riittävä, jos vuosikate on vähintään käyttöomaisuuden poistojen suuruinen. Talousarvioehdotuksen poistot ovat arvioitu 3,8 miljoonaa euroa, joten vuosikate ei riitä kattamaan poistoja. Poistojen määrään vaikuttaa vuosittaiset investoinnit. Vuosikate ei myöskään riitä kattamaan talousarviossa esitettyjä investointeja, mikä johtaa negatiivisen toiminnan ja investointien rahavirtaan. Talousarviossa on varauduttu 4,5 miljoonan euron lisälainan nostoon. Lainamäärä vuoden 2025 lopussa olisi siten noin 13 miljoonaa euroa ja asukaskohtainen lainamäärä arviolta 2 134 euroa per asukas. Tulevaisuudessa lainakannan pitäminen kestävällä tasolla edellyttää joko investointitason alentamista tai tulorahoituksen parantamista käyttötalouteen kohdistuvilla sopeutustoimilla tai verorahoituksen nostamisella käytettävissä olevin keinoin. Verorahoitukseen on mahdollista vaikuttaa myös käynnissä olevien tuulivoimahankkeiden toteuttamisella. Olemme nyt vuoden keskeisimmän päätöksen äärellä. Kiitän kaikkia talousarvion valmisteluun osallistuneita. Hyvällä vuoropuhelulla ja yhteistyöllä olemme saaneet tänäkin vuonna talousarvion kokoon. Laadukas palvelutuotanto säilyttäen. Oikotietä talouden tasapainon saavuttamiseen ei ole, vaan se vaatii meiltä kaikilta hyvää yhteistyötä myös jatkossa, jotta löydämme riittävät toimenpiteet talouden vahvistamiseksi. Katsotaan luottavaisesti tulevaisuuteen taloustilanne huomioiden. Kiitos. Kiitoksia. Sitten on ryhmäpuheenvuorojen vuoroja. Jos olen oikein ymmärtänyt, niin Johanna aloittaa. Arvoisat valtuutetut, viranhaltijat ja läsnäolijat. Käsissämme on vaalikauden viimeinen talousarvio. Kauteen sisältyy 2 suurta kunnan tehtäviin liittyvää muutosta. Vuoden 2023 alusta voimaan tuli hyvinvointialueuudistus, jonka myötä sosiaali- ja terveys- ja pelastuspalveluiden järjestämisvastuu siirtyi kunnilta maakuntaan. Piiroillaan uudistuksesta huolimatta hyvät toimivat terveyspalvelut. Jälkeenpäin ajatellen oli viisautta rakentaa Keiturin sote ja kehittää sen toiminta maakunta yhteen sopivaksi. Palveluiden säilymisen eteen on toki tehty paljon töitä ja edelleen haastetta riittää sote-kiinteistöjen ja nopeasti muuttuvien suunnitelmien osalta. TE-palvelu-uudistus ajoittuu tulevaan vuodenvaihteeseen. Ja niin kuin kaupunginjohtaja totesi, niin sehän piti olla kustannusneutraali, mutta näyttää siltä, että kunta joutuu rahoittamaan tuota uudistusta tuntuvasti. Tuo uudistus tulee kuntien kannalta hankalaan ajankohtaan, kun kuntien talous on tiukka ja yleinen talouden tilanne on matala suhdanteessa. Uuteen toimintaan tarvitaan valppautta ja ketteryyttä, että uudistus pystytään toteuttamaan kunnan kannalta kestävästi. Perintönä ensi vuonna valittavalle valtuustolle jää toimivat, hyvät peruspalvelut ja hyvä talouden pohja. Ylijäämää taseessa on noin 23 miljoonaa ja lainamäärä on alhainen verrattuna kuntien keskimääräiseen tasoon. Veroprosentit ovat myös kilpailukykyisiä tässä meidän ympäristössä.
Toisaalta tarvitaan sopeuttamista. Vuonna 2025 talousarvioehdotus päättyy noin 1 miljoonan euron alijäämään ja suunnitelmavuosien ennustelaskelmat ovat myös alijäämäisiä. Tulevina vuosina joudutaan tarkastelemaan erityisesti kasvatus- ja opetuspalveluita, kun lasten ja nuorten määrä laskee. Myös muut toimialat ja palvelut ovat tarkastelun kohteena. Olemme panostaneet viime vuosina Virtain elinvoimaan ja se on edelleen tärkeää. Elinvoimapaketin lisäksi nostan esiin toisen asteen koulutuksen turvaamisen. Se on elintärkeää niin sote-palveluiden kuin paikallisten yritysten työvoiman saamiseksi ja ammattitaidon kehittämiseksi. Talousarvion prosessi on pitkä lähtien sieltä raamivalmistelusta keväällä. Monta istuntoa on pidetty niin valmisteluryhmässä, lautakunnissa kuin kaupunginhallituksessakin ennen kuin on tuo kirja saatu valmiiksi. Ja haluankin kiittää kaikkia tämän talousarvion valmistelussa mukana olleita rakentavasta yhteistyöstä. Kuluvalla valtuustokaudella olemme muutoinkin tehneet hyvää yhteistyötä. Asioista on keskusteltu ja päätökset on tehty hyvässä hengessä. Kiitokset myös siitä. Kiitos. Sitten onkohan Saalperi linjoilta pitämässä ryhmäpuheenvuoroa? Joo, kyllä. Kiitos puheenjohtaja. Kuuluuko ihan hyvin sinne? Kyllä ainakin tänne pöydän taakse. Kuuleeko muut? Tasaista nyökkäilyä, anna palaa. Hyvä, kiitos. Virtain Valtti kiittää viranhaltijoita ja luottamushenkilöitä vuoden 2025 talousarvion niputtamisesta kansien väliin. Viime kesän lopulla eräs virtolainen kysyi minulta, miksi virroilla on vuodesta ja vuosikymmenestä toiseen taloudessa aina tulossa jokin katastrofi kuntapäättäjien puheista päätellen. Jäin tätä kysymystä pohtimaan, enkä tiedä historiasta tällaisena keittiön kautta tulleena virtolaisena, mutta sen tiedän, että aion jatkaa tätä puhetta samalla tavalla. Pääministeri Petteri Orpon hallitusohjelmassa kunnat ja kaupungit valjastettiin elinvoimavetureiksi, mutta alijäämäinen talous haastaa kuntakenttää ja valtiota. Kuntaliiton talousbarometriin syksyllä 2024 vastattiin 210 kunnasta ja 40% talousjohtajista ilmoitti kuntansa talouden tilan huonoksi tai erittäin huonoksi. Vain 4 kuntaa arvioi tilanteensa tällä hetkellä erittäin hyväksi. Virroilla taloustilanne on hyvä. Meillä on kertynyttä ylijäämää keskimääräistä enemmän muihin kuntiin verrattuna Manner-Suomessa. Vielä. Mutta vuoden 2025 talousarvio on etumerkiltään negatiivinen, karkeasti 1,1 miljoonaa euroa. Tämä vuosi alkaa olla lopuillaan ja ennuste on -425 000. Ensi keväänä valittavaa uutta valtuustoa tulevat haastamaan samat ongelmat kuin nykyistäkin: alhainen syntyvyys, ikääntyvä väestö, asukasluvun pieneneminen. Sopeutustakin on tarjolla 500 000 euroa vuoteen 2027 mennessä ja voi hyvinkin olla, että lukema on tuplattava jo ensi vuoden aikana. Taloussuunnitelma vuosina 2026 ja 2027 on mietittävä kivuliaita ratkaisuja kouluverkon suhteen. Todennäköisesti lähiaikoina Tredun kysymys tulee ratkaistavaksi. Toisen asteen opetuksen, lukion sekä ammatillisen opetuksen säilyminen paikkakunnalla on erittäin tärkeää, mutta on voitava kriittisesti arvioida tässä taloudellisessa näkymässä, onko muutaman miljoonan satsaus Tredun kiinteistön hankintaan ja remontointiin ensiarvoisen tärkeää, vai olisiko muita keinoja päästä hyvään lopputulokseen ja koulutuksen järjestäjän sitoutumiseen paikkakunnalle. Tätä meidän on myös hyvä miettiä. Ensi vuodelle ei tulo- eikä kiinteistöveroprosentteihin esitetä korotusta,
Mutta suunnitelmavuosina tilanne on varmasti toinen, erityisesti jos hyvinvointialueiden talousahdinko syvenee. Tästä seurauksena voi virroillakin olla merkittävä vuokratuottojen pienentyminen, ja se on korvattava jollakin konstein tulorahoituksessa. Palataan kaupungin elinvoimaan. Alueen yrityksillä menee kohtuullisen mukavasti. Elinvoimapaketti jatkuu, mutta ehtojen tarkastelu esimerkiksi ilmaisen varhaiskasvatuksen osalta voi tulla ajankohtaiseksi jatkossa. Koska elinvoiman merkitys on meillä ja kaikissa muissakin Suomen kunnissa todella suuri, niin voisi olla harkinnan arvoista miettiä elinvoimalautakunnan perustamista. Suuressa osassa Suomen kunnista tällainen löytyy, eikä se ole syy perustaa uutta poliittista himmeliä, vaan koordinoida kaupungin yhtiöitä ja elinvoimaosastoa esimerkiksi siten, että jäseniä olisivat yhtiöiden hallituksen puheenjohtajat ja esittelijänä elinvoimapäällikkö. Tämä jääkö hautomaan tonttuhattuihin näin joulun alusaikoina. Lopuksi totean, että oma kokemukseni tästä vajaasta 4 vuodesta valtuustossa on positiivinen ja ongelmalliset kohdat ovat olleet ratkaistavissa keskustelemalla. Eiköhän näin tapahdu myös jatkossa, vaikka keskustelijat vaihtuisivatkin. Kiitos ja Virtain Valtin valtuuston ryhmä toivottaa kaikille oikein hyvää joulun alusaikaa. Kiitos. Kiitos. Mikko seuraavana tulossa. Arvoisat valtuutetut ja muut kuulijat. Vuoden 2025 näkymät kaupunkimme talouden osalta ovat aiempia vuosia haastavammat. Valtiontalouden säästötoimien ja puuttuvan talouskasvun myötä kaupungin tulojen kasvu ei pysty vastaamaan toimintamenojen kasvua. Viime vuosien ylijäämäisten tulosten avulla voimme kuitenkin sopeuttaa talouttamme hallitusti useamman vuoden aikana. Vaikka tavoittelemamme muuttovoitto tulevina vuosina toteutuisi, tulee kaupunkiväkiluku lapsimäärän laskemaan edelleen. Tämän myötä meidän tulee sopeuttaa toimintaamme sille väkimäärälle, mikä kulloinkin on. Tulevana vuonna taloutemme mahdollistaa virtolaisille edelleen laadukkaat opetus- ja varhaiskasvatuspalvelut sekä monipuoliset harrastusmahdollisuudet. Lähivuosien tulopohjassa on kuitenkin paljon epävarmuustekijöitä, joiden vuoksi uusien yritysten saamiseen paikkakunnallemme tulee panostaa ja energiahankkeita tulee tarkastella avoimin mielin. Hyvinvointitoimi on ottanut hyvin omaa tehtäväkenttäänsä haltuun ja näemme Perinnekylän siirron sen alaisuuteen hyvän askeleen. Virroilla on edelleen potentiaalia matkailutoiminnan kasvattamiseksi monessa paikassa. Yhteistyöverkostot ovat siinä tärkeitä. Liikuntapalveluissakin on menty parempaan suuntaan, vaikka tulevaisuudessa meidän tulisikin vielä panostaa sen henkilöstöresursseihin, jotka ovat meillä pienempiä kuin muissa kunnissa keskimäärin. Investoinneissa korjataan paljon vanhaa, parannetaan kunnallistekniikan toimintavarmuutta, muutetaan tiloja nykyajan palveluihin sopivaksi ja parannetaan kaupungin yleisilmettä. Marttisen toiminta on tämän vuoden ajan ollut päättäjien suurennuslaisen alla ja tämän pitkällisen perkaamisen jälkeen toivottavasti ensi vuonna alkaa olla selkeät toimintatavat, joilla toteutetaan tulevaisuudessa menestyksekkäästi nuorisotyökeskuksen ydintoimintoja ja sitä tukevaa elinkeinotoimintaa. Virtalaisille palveluita tuottavat nykyään myös muut tahot, kuten hyvinvointialue, työllisyysalue ja TREDU. Näiden suuntaan tehtävä vaikuttaminen ja yhteistyö ovat todella tärkeitä palveluiden kehittämiseksi. Henkilöstömme tekee hyvää työtä. Tulevaisuutta suunnitellaan realistisesti ja erilaisista muutos- ja korjaustarpeista ollaan hyvin perillä. Kiitos siitä osastojen johtohenkilöille ja muullekin henkilöstölle. Kiitos myös virtuaalisille yrityksille henkilöstöineen, jotka ovat pitäneet talouden rattaat näinkin hyvin pyörimässä. Kaiken kaikkiaan meillä on Virralla harvinaislaatuinen kyky löytää yhteisiä linjauksia, joilla kaupunkia viedään eteenpäin ja tuotetaan palveluita toimivan ja turvallisen arjen tueksi. Kiitos.
Pirjo taitaa olla siinä. Arvoisat valtuutetut, viranhaltijat ja muut kuulijat. Virtaan perussuomalaiset haluaa myös kiittää kaikkia tästä talousarvion valmistelusta, että se ollaan saatu pakettiin. Ja tulostin tähän, ei ole mitään valmista puhetta, mutta tulostin tähän nämä kaikki lautakunnat, että osaan mainita täältä, muistan mainita täältä ne olennaiset. Ensin mennään hyvinvointilautakuntaan. Olen ollut mielenterveys- ja päihdetyön kokouksissa ennaltaehkäisevässä toiminnassa kuuntelemassa mukana ja olen erittäin vaikuttunut siitä, että meillä on hyvällä mallilla. Me vetää ihan loistavia kokouksia ja ollaan valistettu lapsia kouluissa. Muun muassa nyt oli päihdetyöviikko, nikotiinivalistusta ja kaikki tämmöinen ennaltaehkäisevä työ on äärimmäisen tärkeää ja tuo pitkällä juoksulla säästöjä. Että se ei ole niitä tulipalojen sammuttelua, vaan osataan sitten ennakoida ja huomioida. Siihen liittyen sitten tämä Perinnekylän siirto toiminnaltaan sinne hyvinvointilautakuntaan, niin todella hyvä päätös ja kiitos siitä, että se vihdoin tuli maaliin. Sitten mennään kasvatus- ja opetuslautakuntaan, niin meillä on hyvä keskusteleva lautakunta. Katri valmistelee asioita hyvin ja taloutta seurataan täsmällisesti ja koulupuoli on ihan kunnossa, tulee markkinoida sitä, että meillä on nyt homeeton, hyvä, loistava koulu ja valtakunnallisesti vertailuna varsin loistavat resurssit. Vielä ei ole juustohöylä ainakaan ollut käytössä, niin tätä tulee markkinoille, koska näistä lapsistahan saa aika hyvän valtio-osuuden. Tulee sitten tulisi tuottoa sitä kautta, että tämä tulisi ihmisille selväksi. Ja myös tämä varhaiskasvatus, että vaikka meillä on nyt ilmainen varhaiskasvatus, niin sitten se tulee enemmän ja enemmän markkinoida, että sitten saadaan virroille muuttamaan lapsiperheitä. Siinä tulee kuitenkin huomioida tosiaan se sääntöpolitiikka, että meidän varhaiskasvatusta ei käytetä siinä mielessä hyväksi, että se on ilmaista, niin sitten tuodaan lapsia niin kuin silloin, kun ollaan vaikka itse kotona ja tavallaan ylikäytetään tätä resurssia. Olemme puhuneet kasvatus- ja opetuslautakunnassa siitä, että sellaiset perheet, joissa ei ole työssäkäyntiä, että toisivat siinä aktiiviaikana 8-16 välillä, että ei kuormitettaisi sitä viikonloppuresurssia tai iltaresurssia, niin sillä lailla saataisiin säästöä sitten henkilöstökuluihin. Kaupungin hallituksessa istun perussuomalaisten edustajana ja siellä on vähän vaikuttaminen välillä haastavaa. En juurikaan saa kannatusta, olen siellä aika yksin ajatukseni kanssa, mutta käytän kuitenkin puheenvuoroja ja ehkä joku joskus kuuntelee niitä. Joskus asiat vaativat vähän jalastusta, että lähtevät sitten eteenpäin. Mutta muuten kiitän Hennaa ja Kaisaa. Erittäin selkeät esittelytekstit. Aina kun kysyy jotain, saa täsmälliset vastaukset. Ja elinvoima-asiathan on siellä alla, niin elinvoimapaketti on todella hyvä päätös ollut ja lisää vaan sitä markkinointia. Elinvoimaan liittyen yritykset ja niiden kasvumahdollisuudet, niin hyvää työtä tehdään, käydään vierailulla ja nyt saatiin tämä vastaanottohalli siellä rakentumaan, niin toivotaan parasta, että kantaisi hedelmää. No, sitten tämä kaupunginvaltuusto. Meillä on nopea kaupunginvaltuuston puheenjohtaja. Ei ainakaan tule ylimääräisiä kustannuksia siitä, että kokoukset kestäisivät liian kauan, mutta sehän kertoo hyvästä valmistelusta. Talousasia sekin.
Liikelaitos Marttinen on ollut vähän sellainen murheenkryyni, siellä on ollut paljon työtä ja ollaan sitten puhuttu, että nyt kun sinne uutta johtajaa aletaan pikkuhiljaa hakea, niin siellä pitäisi olla puhdas pöytä, jotta se asia lähtee sitten pyörimään siitä ilman vanhoja rakenteita. Siihen haluaisin kiinnittää talouden puolesta huomiota, että siellä on se lomasaari, niin ollaan itsekin sieltä varattu. Saattaa olla, että netissä ei näy yhtään vapaata mökkiä, ja sitten kun ajaa sitä ohi, niin siellä ei ole kyllä autojakaan. Että sitten, että saa sitä tehokkuutta siinä voisi olla aika hyvä tuotto, jos sen laittaisi tämmöiseksi mini-holiday clubiksi esimerkiksi, että tämmöisiä erilaisia paketteja hiihtoloma-aikaa ja siis muutenkin muuta kuin loma-aikana, että sehän on semmoinen vähän piilossa oleva helmi, että lisää vaan sinne käyttöastetta ja markkinointia paljon. Merikanto-opisto, ihan loistavaa toimintaa, todella monipuolinen, tehokas. Mä olen kaupunginhallituksen edustajana siellä, niin meillä on siellä varsin kohtuullinen kustannusrakenne. Sehän menee tälleen monikunnallisesti, että sitten pyydetään aina kunnilta sinne rahoitusta ja se ei ylitä budjettia ja ihan loistavia konsertteja, mitkä tuo hyvää mainetta Virraalle ja muihin kuntiin, missä niitä järjestetään. Sitten teknisten palveluiden lautakunta, meillä on Riitta-Liisa siellä ja on kertonut myös Jussi Helinho siellä ja kertoneet ihan mukavia terveisiä. Keskustellaan, hyvä huolto, koko ajan paranee. Meillä on siellä nyt Jussi päällikkönä, niin varsin hyvin on Risto mukana, niin parantaneet sitä entisestä tilanteesta, että saattoi olla rakennuksia huoltamatta ja näin, niin otettu todella paljon ryhtiä ja sitä kautta tulee kustannussäästöä. Siitä haluan mainita, kun paljon puhutaan siitä kosteikosta, että mitä ihmettä semmoinen, joku puhuu jopa, että joku lintutarha sinne laitettiin, niin silloinhan ELY rahoitti valtaosan ja sillä on ihan meidän pohjaveden kautta, että se pysäyttää sitä sakkavettä sieltä, niin käytännön merkitys ja se on nimenomaan myös tämmöistä ennaltaehkäisevää. Tästä on ollut vuokran tasosta Virroilla niin keskustelua ja just se, että mikä on käyttöaste, että vaikka me päättäjät voidaan ajatella, mitä ajatellaan, että ei se niin kallista ole, niin tulee seurata sitä käyttöastetta ja sitä vuokran tasoa suhteessa siihen, että missä kunnossa se asunto on. Meillä on paljon siellä korjausvelkaa ja ollaan nyt sen Keiturin mäen asunto sinne täysin korjattu, mutta sitten nämä vanhat on korjausvelassa aika lailla, niin tulee kiinnittää siihen huomiota, että sitten vuokran taso vastaa sen asunnon tasoa, että siis me saadaan pidettyä ne virtolaiset näissä virtolaisissa vuokra-asunnoissa. Kiitos kaikille toimijoille. Mä haluan kiittää viranhaltijoita ja meidän kokousesittelijöitä ja tosiaan Hennaa Kaisaa. Meillä on valtakunnallisesti vertailtuna niin varsin hyvin vielä talous. Taseen ylijäämä on kiitettävä plus 23 miljoonaa euroa, niin se on tässä maailmantilanteessa varsin hyvä ja voidaan tosiaan pitää veroprosentti ennallaan ainakin vielä. Mutta tiukat vuodet ovat tulossa, silti haluamme, että mikään semmoinen kurjistamisen juustohöylä ei tule, vaan on jotain selkeitä isompia toimia, että se ei lisää työmotivaatiota eikä
hyvä olo, jos pitää koko ajan miettiä, että kaikesta on kaikki pois ja pitää että sitten tehdään semmoisia isompia linjauksia ja tosiaan siis tämmöinen, että Lomasaari superkäyttöön, Lakari superkäyttöön, sitten kun siihen asti päästään ja se markkinointi. Siis meillä on Virrat, joka on varsinainen helmi. Sitten, jotta ette pety, niin sitten lopuksi vielä tuulivoimasta. Sitten puhutaan, että se tuottaa veroa. Varmaan tuottaakin jonkun verran, mutta me ollaan ehdottomasti sitä mieltä, että ei sille tuulivoimalle. Se tulee todella kalliiksi, jos meidän veto- ja pitovoima loppuu sitten siihen, että tästä tulee tämmöinen tuulimyllyjen valtakunta, niin me olemme sitä mieltä, että Virrat voisi olla tuulivoima vahvaa kunta ja markkinoida sitä, niin se olisi tulevaisuudessa mieletön valtti. Mutta näillä sanoilla kiitos kaikille ja hyvää joulun odotusta. Kiitoksia Pirjolle. Pirjo vastasi odotuksia puheenvuorossaan. Seuraava, onko se Kotalammin puheenvuoro seuraava? Hyvät valtuutetut, viranhaltijat sekä muu yleisö. Tänään on kuultu jo paljon hyviä puheenvuoroja kunnan nykytilanteesta sekä tulevaisuuden näkymistä. Eikä nykyaikana mikään ole niin varmaa kuin jatkuva muutos. Maailman tila on edelleen kaoottinen, kun konfliktit jatkuvat niin Ukrainassa Venäjän hyökkäyssodan osalta kuin Lähi-idän konfliktin kautta. Maailma on merkittävässä murroksessa ja tulevien vuosien suunta voi vielä muuttua voimakkaasti. Vähäisimpänä riskinä ei ole myöskään ilmastonmuutoksen aiheuttamat sään ääri-ilmiöt ja sen aiheuttavat vaatimukset sopeutumiselle ihan täällä omassa maassamme. Varoitumista sään muuttumiseen tulee tehdä jopa Virtain kunnan tasolla, kuten tämä Pirjon nostama ELYn avustuksella tehnyt kostoiton tarkoitus on suojella meille tärkeää pohjavesialuetta. Inflaation aiheuttaman muutoksen vuoksi työttömyys on kasvanut erittäin voimakkaasti ja yrityksiä ajautuu konkurssiin ja selvityksiin jatkuvasti. Onneksemme Virtain tilanne on toistaiseksi ollut kohtuullinen ja se osaltaan helpottaa tilannettamme talouden suhteen. Työpaikkojen määrä on kuitenkin vähentynyt voimakkaasti ja se tulee vaikuttamaan myös meidän kuntamme tilanteeseen, jos talouteen ei tule positiivista kierrettä. Yleismaailmallisen korkean laskun ja inflaation hidastumisen odotetaan piristävän maailmankauppaa ja sitä kautta myös Suomen tilannetta ja vienti voikin hiljalleen kasvaa, mutta erityisesti hallituksen arvonlisäveron noston vuoksi sisäisen kysynnän voidaan ennustaa vain heikkenevän. Tulevan vuoden 2025 verojen nosto tulee myös heikentämään edelleen niin yritysten kuin sisäisen ostovoiman kehitystä. Inflaation aikana olisi tärkeää, että tavallisilla ihmisillä olisi varaa kuluttaa, jolla valtion sisäinen kauppa tuottaisi niin yrityksille kuin valtion verotuloja ja pitäisi toimintaa yllä myös heikossa taloudellisessa tilanteessa. Tällä hetkellä toiminta on siirtynyt siihen, että suurin osa on vähentänyt investointeja ja siirtynyt vain korjausrakentamiseen. Se siirtää taloudellista toimintaa toiseen suuntaan, jolloin erityisesti uuden rakentaminen vähenee ja selviytyminen näillä aloilla heikkenee merkittävästi. Onneksi Virralla on rohkeasti yritetty vastata tähänkin rakentavan Nallelan peltoalueen uutta yritysten vastaanottohallia, johon tulee myös esimerkiksi aurinkopaneelit vastaamaan hallin energiatarpeita. Eteenpäin on uskallettava mennä kaikesta huolimatta. Työllisyystoiminnan siirtyminen kunnille takaisin kuulosti alun perin hyvältä ajatukselta ja se voi sitä vieläkin olla. Kuitenkin jatkossa työttömän tulee työllistyä oikeaan työpaikkaan ennen kuin kunnan niin sanotut karenssimaksut työttömästä työnhakijasta katkeavat. Malli tulee haastamaan meille vakiintuneeksi muodostuneita rakenteita ja nähtäväksi jää, kuinka hyvin pystymme tähän muutokseen vastaamaan. Hyvinvointialueiden toimintaan meidän on edelleen aktiivisesti vaikutettava, että me menetä myös virtalaisten sosiaali- ja terveyspalveluita. Tällä hetkellä tilanteemme on hyvä, koska Keiturin sote toimii niin Viidolla kuin Ruovedellä, mutta myös niiden toimintaan on ehdotettu erittäin merkittäviä muutoksia, esimerkiksi kilpailuttamaan toimintaa yksityisen terveydenhuollon yritysten haltuun. Meidän on tärkeää vaikuttaa niihin päätöksentekijöihin, joihin voimme, jotta asiat eivät ainakaan huononisi.
Tässä kohtaa se tarkoittaa poliittisten puolueiden edustajien yhteydenottamista. Samaa meidän tulee kuitenkin myös huolehtia ennaltaehkäisevästä toiminnasta, joka tarkoittaa kuntalaisten liikunta- ja kulttuuripalveluita. On tärkeää, että kaikille ikäryhmille järjestetään helposti lähestyttävää toimintaa ja edistetään kaupungimme kirjaston monipuolista käyttöä, kuten hyvinvointitoimi on tehnyt. Huoltosuhde huononee edelleen virralla, kun syntyneen lasten määrä vähenee vuosittain. Siksi edessä on varmasti ikäviä toimenpiteitä niin varhaiskasvatuksen kuin opetuksen osalta. Pienen yksiköiden ylläpitämistä ei voida pitkittää määränsä enempää ilman, että se vaikuttaa koko kunnan kokonaisuuteen selviytyä tulevista taloudellisista vaikeista vuosista. Samalla on kuitenkin pyrittävä turvaamaan niin ammatillinen koulutus kuin lukion toimipiste paikkakunnalla. Varhaiskasvatuksen strategiatyöryhmä valmistelee meille faktoihin nojautuvan mallin varhaiskasvatuksen järjestämiseksi tulevaisuudessa siten, että toiminta on pitkäjänteistä ja helpommin hallittavaa, kuten ponsiehdotuksessa todettiin silloin, kun Lienenpohjan varhaiskasvatusyksikkö päätettiin perustaa. Samaan aikaan meidän on myös päästävä eroon tehottomista rakennetuista yksiköistä ja yritettävä löytää kustannustehokkaampia vaihtoehtoja tai purkaa rakennuksia, viitaten tällä hetkellä suoraan piirtäen vuokratalojen toimintaan. Marttisen liikelaitoksen tilanteen ennustetaan hiljalleen parantuvan edellisestä vuodesta ja sen eteen on myös tehty voimakkaasti töitä. Muutos ei kuitenkaan voi tapahtua hetkessä ja sisäisten rakenteiden perusteellinen muutos vie aikansa. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä toivoo kuitenkin, että liikelaitokselle haettaisiin mahdollisimman pieni johtajaa ja annettaisiin yksikölle työrauha sen sijaan, että suuria korjaustoimenpiteitä tehtäisiin tässä vaiheessa ilman pitkän tähtäimen suunnitelmallisuutta siihen, mitä se tarkoittaa laitoksen tulevaisuuden kannalta. Jäähalliyhtiön syntyminen kaupungille on hyvä asia ja toivottavasti se etenee rakentavassa hengessä, jotta jääkiekkoa voidaan kaupungissamme harrastaa myös jatkossa. Jääkiekkoharrastuksella tarvitsee toimintaa myös talvikauden ulkopuolella ja siksi meillä on nykyään myös aktiivinen jalkapalloinen harrastajaseura. Nämä kaksi harrastusta tukevat toinen toisiaan, eivätkä ne sulje toisiaan pois. Todennäköisesti seuraava valtuusto tulee päättämään myös Virtan kaupungin alueelle valmisteltavista tuulivoimaloiden kaavoituspäätöksistä. Taloudellisessa tilanteessa niiden tulojen merkitys on kunnalle suuri ja kaikki päättäjät joutuvat tekemään arvopäätöksen omalla kohdallaan, että ovatko tuulivoimaloiden haitat niiden hyötyjä suuremmat. Päätös tehdään, kun kaikki selvitykset ovat valmiina, jolloin päätös tehdään myös tietoon perustuen. Valtionhallitus on edistämässä voimakkaasti valtion omistamien yritysten myymistä ulospäin, jopa vesihuollon osalta. Kyseinen toiminta on tuonut meille vain ongelmia ja maailmaltakin tulokset tällaisesta toiminnasta on nähtävissä. Olisikin tärkeää pitää kaupungin omat yritykset sekä omistusosuudet pääsääntöisesti omassa hallinnassa ja turvata niiden kautta yritystoiminta, etteivät sijoittajat pääse sanelemaan, kuinka meille tärkeitä rakenteita kehitetään. Virtain kaupungin onneksi viimeisten vuosien positiiviset tilinpäätökset ja jo tallessa oleva ylijäämä auttavat meitä huonompien vuosien yli. Tarvitsemme kuitenkin merkittävää yhteishenkeä sen eteen, jotta kaikkia toimenpiteitä katsottaisiin neutraalisti ja päätökset perustettaisiin edelleen tarkkaan taloudelliseen sekä toiminnalliseen selvitykseen perusteen inhimillistä näkökulmaa unohtamatta. Virtain vasemmistoliitto tiedostaa, että tulevat vuodet tulevat vaatimaan poikkeuksellista panostusta henkilöstöltä kokonaisuudessaan ja toivomme, että meillä on yhteinen suunta positiivisempaan tulevaisuuteen, vaikka sinne on vielä matkaa. Sitten seuraava puheenvuoro, tuleeko täältä läsnä vai tuleeko linjoilta? Hyvä. Parissa ole hyvä. Arvoisat valtuutetut, viranhaltijat ja läsnäolijat. Olen nyt saanut seurata Virtain taloudenpitoa aitiopaikalta ja on todettava, että talousasiat ovat hyvin hoidossa. Virtain taloutta hoitavat rautaiset ammattilaiset ja taloutta hoidetaan etupainotteisesti tulevaisuuden ennusteita tehden, että yllätyksiä ei pääsisi syntymään ja toisaalta niihin varautua. Virtain väestörakenne on haasteellinen ja huoltosuhde kasvaa siten, että vuonna 2030 sen arvioidaan olevan 105,3, kun se nyt on 100,4. Kokonaismuuttoliike
kokonaisnettomuuttoliike on kääntynyt negatiiviseksi. Edessä on siis tiukkoja aikoja, kuten monella muullakin kunnalla, mutta onneksi katse on tulevaisuuteen ja investointejakin uskalletaan tehdä. Joitakin huomioita. Nostaisin esiin ilmaisen varhaiskasvatuksen. Siitä aiheutuu kunnalle turhia ylimääräisiä kustannuksia, koska ilmaisuuden vuoksi vanhemmat ilmoittavat lapsensa hoitoon ilmeisestikin varmuuden vuoksi ja sitten voivatkin jättää lapsensa tuomasta hoitoon tai ilmoittavat muutoksesta viime hetkellä. Henkilöstöä tulee kuitenkin aina varata tarvittava määrä, joten tästä aiheutuu turhaa kustannusta. Tämän epäkohdan hallintaan lienee jo suunnitelmia, ja ne täytyy laittaa käytäntöön mahdollisimman nopeasti. Kustannustehokkainta tietenkin on, että hoitohenkilökuntaa on paikalla aina oikea määrä. Kasvatus- ja opetusjohtajan linjaus oppimateriaalien suhteen on ilahduttanut. On pelkästään positiivinen asia, että oppilailla on kunnon välineet opiskeluun, että kyniä ja kumeja ei lasketa. Toki tämä pitää sisällään paljon enemmänkin kuin pelkät kynät ja kumit. Perus- ja lukio-opetukseen satsaaminen ja lapsista ja nuorista huolta pitäminen on lähes tärkeintä, mitä voimme kuntana tehdä. Toivonkin, että Virtain koulujen laadukasta opetusta ja siihen panostamista tuodaan korostetusti esiin kaupungin mainonnassa. Talouden tasapainottamisesta muutama sana. Kaupunginvaltuuston asettama 500 000 euron tasapainottamistavoite on liian alhainen. Sen tulisi olla lähempänä miljoonaa vuoteen 2027 mennessä, jolloin tilikauden alijäämän ennustetaan olevan 1 224 000 euroa. Lisäksi väestörakenteen hinoutuminen aiheuttaa verotulojen laskun, mikä sekin korostaa menojen tasapainottamistarvetta lisää. Sitten ensi vuoden alusta tulee voimaan maankäyttö- ja rakennuslain uudistaminen. Uudistamisen päätavoitteita ovat hiilineutraali yhteiskunta, luonnon monimuotoisuuden vahvistaminen, rakentamisen laadun parantaminen ja digitalisaation edistäminen. Toivon, että edellä mainitut otetaan konkreettisesti ohjenuoraksi myös virroilla, sillä kuntien tekemillä maankäytön päätöksillä on suuri vaikutus niin ilmaston kuin luonnon monimuotoisuuden vahvistamisessa. Ne ovat meidän kaikkien pääomaa, joita tulee vaalia. Virtain konsernistrategia viittaa myös tähän suuntaan. Meillä edetään turvallista ja onnellista arkea hienojen luonnonmaisemien keskellä sekä tärkeintä meille on ihmisten, yritysten ja ympäristön hyvinvointi. Nyt tulevaisuudessa jalustalle täytyy nostaa luonto- ja ympäristön hyvinvointi, sillä se heijastuu tutkitusti positiivisesti kuntalaisten hyvinvointiin ja terveyteen. Virtain kokoomus haluaa kiittää luottamushenkilöitä ja viranhoitajia. Kiitos. Kiitoksia. Jos nyt olen oikein ymmärtänyt, niin kaikki ryhmäpuheenvuorot on käytetty, eikös? Ja nyt sitten tulee meidän talousarvio varsinaisesti käsiteltäväksi. Kaisalla tähän aluksi. Joo, kiitos. Tässä vaiheessa voidaan todeta, että ainakin yksi sellainen tekninen korjausluonteinen asia on, eli siellä on kunnallistekniikan investoinneissa siihen tekstiin tullut maininta siitä Tekonurmesta, joka on vasta siellä suunnitelmavuosilla, eli se ei sisälly vielä 2025 vuoden investointeihin, eli se maininta sieltä ainakin käsitellään. Sivu 81. Muuten ei minulla tässä vaiheessa, katsotaan sitten tuleeko muuta. Niin, on oletettavaa, että kaikki on tähän nivaspaan jo hyvin tutustunut ja tietää, mitä se pitää sisällään, niin nyt ehdotankin sitten seuraavaksi sitä, että miten tätä
talousarvioa käsitellään ja ehdotan, että sitä käsitellään sen mukaan, jos joku haluaa ottaa jonkun kohdan sieltä esille, niin käymme sitten porukalla sitä asiaa käsittelemään ja emme lähde tätä sivu kerrallaan käymään läpi. Vai haluaako joku, että käydään sivu kerralla? Ei tarvitse. Ei. Kiitos. Mutta voisin kommenttipuheenvuoron pitää. Saat. Mutta haluatko heti vai myöhemmin? Mä voisin heti tässä niin kuin vain tuoda sellaisen näkemyksen. Hyvä, annetaan näkemyspuheenvuoro sitten ensimmäisenä. Kiitoksia puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Talousarvion rakentaminen on taas onnistunut hyvin ja on selkeä lukuisempi entisestään. Viime vuonna taisin sanoa ihan saman, mutta nyt kun sitä on tässä tavaillut pariin kertaan popuksen läpitte ja olisin puuttunut tuohon tekonurmikkoon, mutta onneksi Kaisa ehti ennen. Mutta se, mikä tässä niin kuin kaikille valtuutetuille, vaikka ollaan viimeisiä aikoja koolla, niin tämä yhtälö, kun puhutaan käyttöasteesta ja kaikista näistä, niin kaikkihan perustuu siihen, että Virolle pitäisi saada uusia työpaikkoja, joka tuo sitä muuttovoimaa. Ja siihen niitä avaimia, mä en tiedä kuinka paljon sitten tämä yhtiö siihen satsaa, mutta markkinointi on yksi konsti. Ja sitten hyvä huolenpito siitä, että nykyisellä yrittäjillä on myös yhteys niin kuin kunnossa kuntaan. Vieläkin tulee palautetta, että kun ei ole mitään näkynyt, ei kuulu. Valitettavasti mä joudun jonkin verran työssäni kiertämään näissä yrityksissä ja yksittäisissä talouksissa ammattini vuoksi vielä, vaikka olenkin eläkkeellä. Niin aina tulee sitä palautetta, vai johtuuko se siitä, että kun olen tällainen persoona, niin sitä tulee vain mulle, että mä en tiedä, aina pitää vähän suorattaa. Mutta tässä niin kuin pohdittavaa tulevalle aikalle ja kiitoksia valmistelua. Eli nyt on se keskustelun paikka ja Pentti Tikkasella on puheenvuoro. Herra puheenjohtaja, ensinnäkin mä haluan kiittää Larissaa hyvästä puheesta. Hän piti paremman puheen kuin minä olisin siellä pöntössä pitänyt. Ja kiitos Larissa sulle siitä. No sitten mennäänpäs tuohon valtuutettu Dahlbergin puheeseen, jossa hän otti esille tämän mahdollisesti tämmöisen elinkeinolautakunnan perustamisen ja jotkut voi muistaa, että meillä oli Virroilla 70-luvulla elinkeinolautakunta ja satun olemaan sen, olisiko ollut sitten ensimmäinen puheenjohtaja. Että taas niin kuin voi sanoa, että ympäri mennään ja yhteen tullaan. Mutta ei varmaan, Dahlberg ei varmaan ollut tietoinen tämmöisestä, että meillä tämmöinenkin on joskus menneisyydessä ollut. No se, että mikä tässä on niin paljon puhuttu kauniita puheita, että niin kuin omaan tapaan yleensä koetaan keskittyä semmoisiin vähän minulle ainakin painavampiin asioihin, eli tähän talousarvion rakenteeseen. Eli talousarvio laaditaan tavoitteellisena, jonka toteuttamista seurataan ja sen seuraaminen on yksi kaupunginhallituksen tärkeimpiä tehtäviä. Miten kaupunginhallitus pystyy seuraamaan näiden tytäryhtiöiden taloustietoja, jos niitä ei ole esitetty? Eli tämä on niin kuin mun huolenaiheeni. Ja sitten se, että esimerkiksi tuossa nyt Kotalampi, joka on vuokratalojen hallituksen puheenjohtaja, ne otti vähän esiinkin tämän asian, eli siellä on käyttöasteeksi tällä hetkellä siellä kirjassa ilmoitettu 69%. Ja nyt jokainen, joka yhtään on asioista perillä, niin tietää, että 69% käyttöasteella ei pidetä mitään kiinteistöä kunnossa. Se mun mielestäni voi olla niin kuin hyväksyttävää, että jatkossakin niin verovaroilla pitää tukea sellaista toimintaa, joka ei ole kunnan perustoimintoja. Eli meillä on ihan riittävästi tulee olemaan ongelmia näiden lakisääteisten peruspalveluiden hoidossa.
Ja tämä vuokra-asuntoasian pitää saada niin kuin balanssiin tämän väestön. Meillä kuolee porukkaa jatkuvasti tulee tyhjiä asuntoja, ja siinä on myöskin sitten ristiriita tavallaan näiden yksityisessä omistuksessa olevien asuntojen kunnan asuntojen välillä. Eli tämä ei voi olla näin, että jatkuvasti käydään veronmaksajien pussilla, kun vuokratulot eivät kata niitä menoja, tarpeellisia menoja, mikä pitäisi ilman muuta, niin kuin, niiden pitäisi kattaa myöskin ne pienemmät kunnossapitoasiat, eikä sälyttää veronmaksajien kontolle. Näin on minun näkemykseni ainakin asiasta. Kiitos. Kiitoksia. Onko muita puheenvuoroja talousarvioon 2025 liittyen? Pauli. Kommentti tuolle Pentti Tikkaselle. Tuo yksityisen asuntomarkkinoiden ja kunnan suhde. Mä olen käsittänyt niin, että yksityinen asuntomarkkina on yritystoimintaa siinä missä muukin yritystoiminta, ja sillä on omat riskinsä tässä maailmassa. Kiitoksia. Aimo. Valtuuston puheenjohtaja, kun katsoo sivua 29 siitä, lukuja vetelee yhteen ja katsoo vähän eteenpäin, niin niin tulevaisuuden merkit eivät ole niin kauhean ruusuiset siinä mielessä, että nyt on se millin tulossa tappiota ja toivon, että hallintojohtaja olisi sen verran taikurien sukua, että saisi edes tuon tappion puolitettua 500 000, niin voitaisiin olla tyytyväisiä, mutta moneen rakenteellisen asiaan meidän täytyy kiinnittää huomiota ja myös tehdä jotain niille asioille jatkossa. Tällä vanhalla tyylillä me emme pärjää. Se on vaan tosiasiassa. Kirjola. Eli Pentillä on toinen puheenvuoro, Tikkanen linjoilta. No niin, herra puheenjohtaja, Kotalampi sanoi, että kun yksityisellä on tämä riski, no senpä takia on kilpailulainsäädäntö lähtenyt siitä, että verovaroilla ei pidä tukea sellaista toimintaa, joka tapahtuu myös yksityisellä sektorilla. Eli siis tämähän on just se vääristymä, että kun kunnalla on verotusoikeus, niin silloin tavallaan se riski onkin siellä veronmaksajilla, ja se ei ole ollenkaan niin kuin kilpailulainsäädännön mukaista touhua. Kiitoksia. Huudettuja puheenvuoroja ole, niin päätetään pykälä päätösehdotuksen mukaisesti. Päätetään. Siirrytään kohtaan 7. Valtuutettujen määrä valtuustokaudelle 25-29, 1.6.25 alkaen. Päätösehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto päättää, että valtuutettujen määrä 1.6.25 alkavalle valtuustokaudella on 27 valtuutettua. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu päättyy. Päätetään päätösehdotuksen mukaan. Siirrytään kohtaan 8. Vastaus valtuustoaloitteeseen vaikuttavuuden arvioinnista. Päätösehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto merkitsee asian aloitteena loppuun käsitellyksi. Keskustelu asiasta alkaa. Keskustelu päättyy. Päätetään ehdotuksen mukaisesti. Pykälä 9. Vastaus tarkastuslautakunnan arviointikertomukseen vuodelta 2023. Päätösehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto merkitsee edellä kuvatut toimenpiteet tarkastuslautakunnan arviointikertomuksen johdosta tiedoksi ja antaa ne tiedoksi tarkastuslautakunnalle. Keskustelu asiasta alkaa. Kirjo. Kiitos puheenjohtaja. Haluan kiittää tarkastuslautakuntaa kovasta työstä. Meillä on myös siellä edustaja, joka juuri sanoi tässä hetki sitten, että se on niin semmoinen
tunteitakin nostattava paikka, kun eihän sillä lailla suoraan voi vaikuttaa, voi vaan niin kuin kommentoida siellä ja sitten, että kuinka me luetaan näitä tarkastuskertomuksia, niin siis yritetään lukea ja toimia sen mukaan ja he tekevät hyvää ja arvokasta työtä ja me ollaan tuolla kasvatus- ja opetuslautakunnassa yritetty sitä purkaa atomeihin ainakin, että ollaan menty niin kuin vaiheelta, että kyllä me teemme sellaista työtä, vaikka se ei välttämättä siellä näy, että pysyttäisiin siinä suunnitelmassa, mikä meille on annettu ja tuleville valtuutetuille, niin jos menee tarkastuslautakuntaan, niin se on nimenomaan sellaista vähän piilossa tehtävää työtä, mutta hyvin arvokasta, josta me voimme aina sitten katsoa tämän yhteenvedon, mutta näillä sitten tosiaan mennään ja toivon, että jokainen lautakunta sitten sitä aina peilaa siihen toimintaansa, kun sitä pitkin vuotta tarkistellaan, että onko siellä jotain epäkohtia ja mitä pitää korjata ja mahdollisesti tehostaa. Kiitos. Kiitoksia. Jos ei muita puheenvuoroja ole, niin keskustelu päättyy ja päätetään puheenjohtajan mukaan. Ja minun mapistani pykälät on päättynyt, kokous päättynyt. Toivotan kaikille hyvää joulun odotusta ja annetaan muutoksen hakuohje kokouksessa tehtyjen päätöksiin annetaan. Kokous on päättynyt. Moro.